kun se on niinku... Perjantai. Huhhuh, tuli tehty vähän lumitöitä äsken. Saatana raktorilla jo vissi tunnin puolitoista ainakin. Mutta löytyhän täältä viime viikon lopun jemma saatana. Näillähän päästään hyvin käyntiin taas tänään perjantain viattoon. Joo, saatana, takalana on tullut vähän lanailtua pihoja perikkele, kun rupeaa olla liikaa tää lunta, kun kukaan tee kunnolla näitä lumitöitä. No en oo saakka kuin kauhaa tosta helvettiin. Toski on tollain vitun kasa jo. Näin, ilma on kuin morsia ja siinä on rampo. Ruttu on tuolla. Joo, tällä. Nyt otetaan olutta jo, saatana. Ei se totuus unohda. Aikaisemmin jossain vaiheessa. Tää on kuulemma paskana tää mun vanha kone. Hiihdossa, jos ei suksi luista, niin se akkuja, mutta testataanpas itse toimiiks se vanha tää juu. Mutta sä saat... Teität paljon käytetty. Vielä niinku turpaa. Pekka Mäki, olen itse nyrkkeillut veljen Tonin kanssa sieltä ihan pikkuvaiheessa. Tällästä. Tällästä. Kuppaa huulossa. Pitäisinkö siitä, että lapseni olisivat nähtyneet nyrkkeilemään? Kuinka paljon törmäät siihen? Tästä lähtee taas. Ei tässä muuta. Tuli touhultu juu vähän koneellista perkele. Kun olisi ollut kauha vielä, olisi sanonut enemmän. No, saa nähdä, sitten tulee vielä lisää. Näin, jatketaan taas.